menee vähän nämä päivät alkaa olla nyt niinku kiireen puolella, että rupeaa menee illan puolelle aina nämä. Sen verran jo rupeaa olemaan myöhään, että on ihan pimiä. Täällä taas hommissa. Johtaja ei näy. Ei missä. Mä sanoin Eemille, että mulla on kirjanpito siitä, että sen pitää korvata kaikki tunnit, mitä se on viihyttänyt meidän mekaanikkoja tai spottereita. On se mallilla, kun Juha laskuttaa mua. Tuossa on mekaanikkoja tavakoulu. Hyvä fiilis tulee. Siis niinkö aivan makia. Se on yksi virstanpylväs saavutettu, kun kärry liikkuu ensimmäistä kertaa omalla vetulla. Nopea juna Kokkolaan ja kohta nähdään ensimmäisen kerran, että miltä meidän veturi näyttää. Vähän mennä jännittää. Eihän sillä vielä hirviästi muutoksia ole, mutta sisusta on tehty, niin mä uskon, että siinä on iso ero. Ja rokkilaitteet sen. Täällähän se Ismo jo näköjään Ramilla oottelee. Vaikka ei jenkkimiehiä oo, niin täytyy sanoa, että tuossa on kuitenkin jotain. Ja näin saavuttiin Kokkolaan Kortetmaalle ja siellä on kaveri nimen takana. Jonkun verran viimeksi silloin toin veturin tänne, niin sanoinkin siitä, että Ismon kanssa ollaan paljon juteltu ja just sen takia, että oltiin viime kesänä siellä Truck on the Beach-tapahtumassa ja sitä kautta sitten puhuttiin siitä tapahtumasta ja nyt kun meilläkin on tätä veturia ja kaikkia muuta, niin käytiin läpi sitä tapahtumaa ja se oikeastaan vähän niin kuin siitä lähti, että jotakin pitäisi tupakin polttamalle Scanialle tehdä ja Ismohan sen sitten sanoi siitä, että jotain apua voisi olla siihen ja sen takia ollaan nyt sitten täällä, niin kerro vähän se, että mistä kaikki on lähtenyt ja mikä homma ja mitä tänä päivänä oikeastaan teette? No se on lähtenyt oikeastaan siitä, että on kiinnostanut kauheasti tuo rekka-autojen sisustaminen. Ja aikoinaan kun ajoi itse ja sitten halusi, että ne on jotenkin viimeisen päälle, niin sitten on ruvennut niitä värkkäilemään. Ja sitten Suomessa ei kauheasti ollut tekijöitä, niin sitten piti tehdä itse. Mitä nykypäivänä teette? No nykypäivänä me tehdään noita hotellien sisustoja ja ravintoloita ja väheksin määrin tehdään vielä noita rekka-autoja. Ja sitten ei pidä sitä unohtaa, että mihin, no mä en nyt tiedä, että päästäänkö me vielä tätä niin valmiiksi, että me pystytään voittamaan palkintoa särkillä, mutta yksi on vielä sitten tosiaan tuo tapahtuma, eli Trucks on the Beach -tapahtuma on kanssa sitten niin teidän käsiala. Kyllä. Muistutapa nyt siitä, että kun mä en muista sitä, niin mä voin videolta katsoa, niin milloin se oli? 5-6. kesäkuuta. Silloin on tosiaan Trucks on the Beach -tapahtuma ja nyt siellä viime vuonna oltiin esillä ja siellä oli meilläkin multakin niin useampi yhteistyökumppani oli kanssa siellä, että kannattaa nyt siis, jos on joku kuorma-autopuolen tai mikä vaan yritys, niin nyt on niin se oikea aika sitten ilmoittautua sinne esille laittajaksi. Miten se sanotaan? Mikä on oikea sana silloin, kun sä yrityksenä tuut sinne? Näytteelle asettaja. Näytteelle asettaja. Kyllä, joo. no niin. Sehän se oli, piti vähän aikaa miettiä. Mutta nyt, miksi me ollaan täällä, on se, että mä tulin hakemaan Scania pois täältä. Sehän oli karussa kunnossa. Joka puolella oli paskaa ja penkit oli kuluneet, penkit oli huonot. Ja sä joudut jotakin vähän tekemään, että se nyt ei ihan helposti, että siihen sieltä taisi löytyä pikkusen paskaakin. Mä voin laittaa muutaman kuvan, mutta sä taisit joutua vähän pesee sitä. No joo. Joo, ja ei aivan lähtenyt normipesuaineelle, että joutui vähän peseen jo liuotinpesuaineella. Mutta nyt se pitäisi olla puhas ja mä en ole tosiaan nähnyt ollenkaan vielä veturia sisältä. Otapa ovi auki, niin katsotaan miltä siellä näyttää. No sen verran voi sanoa, että puhtaamman näköinen tämä, että oot sä jotakin saanut tehty. Että hyvä pesee. Oho! No nyt joo! Miten sä oot saanut tämän näin ryhikkääksi? Sehän oli painunut läjää. Sitä on vähän korjattu. Nyt täytyy sanoa, että on se hyvä, että joskus vaikka niin mukaan aina pitää itse kaikki tehdä, niin pystyy kuitenkin luottaa muihin. Eli täällä on näköjään nyt penkit on tehty ja lattia on tehty. Ja sä tiesit sen, että meillä on niin joskus saattaa olla vähän yliset kamppeekki, niin ei lähdetty hulluttelemaan millään väreillä, että pysyttiin tässä, mitä mä vähän halusinkin, että mustaa, niin se ei ole heti sitten paskaset sitten. Joo, ja sitten jätettiin tuo keskiosa tuosta tuommoiselle alkantaralle, että se olisi vähän viiliämpi. Varmasti tuo musta penkki on kuuma muutenkin, mutta ei olisi niin kuuma. Ja ei haise enää nortti sisällä. No ei niin pahasti enää. Mitä tämä on? Eli keskeltä alkantaraa.
Joo, ja sitten on aitoa nahkaa nämä lajit. Siinä oli viimeksi, kun mä silloin oli siitä puhetta, niin se on kuulemma niin tuo aito nahka, niin eikö se ollut, että se vähän pysyy niin viiliämpänä versus sitten mikä on vaikka keinonahka? Joo, ei se keinonahka ei hengitä juuri ollenkaan. Oikea nahka hengittää sitten. Mutta yksi, minkä mä unohdin, eli tosiaan tännehän on tehty hifi-laitteet. Mä huomaan, että tännehän on tullut töttöröt. Kerro, mitä sä oot tähän nyt tehnyt? No, viepä vähän eteenpäin sitä penkkiä. Tuonne on asennettu vahvistimet. Alright. Eli tänne on näköjään sitten, meillähän se tietenkin passaa ja näin, niin tänne on tullut hifit, eli no tähän mä osaan kuitenkin niin sanoa jotakin, eli samanlainen päätekö meillä on Motorhomessa, eli DDn 3-tonninen, GZ:sta mä en muista, mikä se oli? En muista mallia. 4-kanavainen kumminkin, vähän järiämpi. Helixin despi, jakobloki, sitten tuo jännitteale, niin että saa kaikki, eikä tälle despillehän nimenomaan tarvitaan. Joo. Täällähän on näköjään tellingissä ja kaikki on hienosti. Kerrankin on niin mukava, kun ei tarvitse itse koittaa niitä väännellä. Ja kyllä mä huomaan näistä johotuksista ja läpiviennistä, että et sä ensimmäistä kertaa näitä laittaa. Ei se välttämättä aivan ensimmäinen ollut. Tuolla on subbari, se ei tällä hetkellä näy. Mihin päin muuten Kalvo osoittaa? Taaksepäin. Taaksepäin, okei. Ja putki on tänne päin. Okei, yes. Eli se on refleksi. Putkessa on DDn 712 supi, se on just sama mikä on meillä Motorhomessa on sitten. Mähän muuten tein nyt hirveän virheen ja tässä aamulla opettelu, eli kengät pitää jättää tulevaisuudessa pois, eli nythän sillä näkyy, kato, eihän sitä kotonakaan matolle kävellä kengät jalassa, nyt mä näköjään tein tuonne, mutta se saattaa vaatia pikkusen opettelua, mutta eiköhän se siitä tule. Etupää on diskantit on sitten GZ:aa ja midit on kaas GZ:aa, että vaikka ollaan yleisesti ottaen DD-miehiä totta kai henkeä ja vereen, niin täällä on nyt sitten GZ:aa, mutta kaikkihan löytyy iGroupin valikoimasta näistä. Sitten ovet on eristetty tuolta ulkopeltiä. Siellä on 1, 2, 3, 4 kerrosta eristetty. Eli nyt ei pitäisi rämistä sitten sekä. Ei, toivottavasti. Ja sillähän saadaan myös, että kun eristetään, niin saamaan se soimaan midikin sitten niin lujempaa, koska mikään ei elä siellä, eikö näin? Kyllä, juuri näin. Seuraavaa pätkää, kun mä testataan kaiuttimia, niin siitä ei pysty musiikkia laittaa, mutta nyt pitää kokeilla ne, että miten ne kuuluu. Ja noin, kyllä oli. Hyvin toimii GZ tässä ja tosiaan kuunneltiin musiikkia ja on se siis se on yksi semmonen juttu, no varmaan tuskin nyt tulee hirviä yllätyksenä, että tykkään siitä, että musiikki kuuluu hyvin ja tarvittaessa isosti, niin kyllä nyt on eri mukava lähteä sitä päästelemään. Mua vaan harmittaa, kun mullahan ei sitä kärrykorttia ole, niin mä en oikein päässyt näistä nauttimaan, mutta Juha ajaa ja sitten kuuntelee ja mä välistä käyn kyyisää, mutta näin tyhjänä mä voin nautiskella ja ajella, mutta kaikki vaikuttaa oikein hyvältä. Nyt niin ollaan siinä pisteessä, että pääsee ajahan kotia päin ja jatkaa kärryn tekemistä. Että nyt pitää ruveta seuraavia kohteita tuunaahan, mutta sisusta alkaa olla siinä mallissa, että nyt kausi pärjätään kyllä tällä. Että sitten tänne tuli vähän, laitettiin tuoretta verhua, ettei enää tupakki haise. Ja sitten sen verran, kun täällä oli se vesivuoto, niin tuolta katosta niin uupui yksi läpivienti. Eli se oli helppo korjaus se, että se pitää vaan laittaa se läpivienti sinne paikalle, että sieltä oli tuluppa lähtenyt käveilehen, niin se nyt laitetaan sitten sinne, niin ei enää vuoda tuo katto. Ja mulla tuli nyt justiin niin semmonen märkäpesuri tuolta autodudelta tilasin, niin pääsee nuot sitten kokeilemaan fiksata, että saisi nuot iljetykset pois tuolta. No sehän on taas sen aika, kun muistutetaan teitä Car Verticalista, eli meidän koodilla KKM 20% alennusta. Ja sen mä haluan sanoa ensimmäisenä, että jos te haluatte katsoa teidän autoa, niin ostakaa useampi niitä raportteja, koska silloin te saatte paljousalennusta. Eli jos te ostatte vaan yhden, niin silloin se on vähän kalliimpi kuin versio, että ostatte moneen paketista. Mutta nyt näytetään esimerkiksi yksi esimerkkiraportti, joka on, mulla on kysymys itse asiassa siitä, eli tämä on Opeli, mutta miksi joissain maissa Opeli on Vauxhall? No, tämä nyt ei liittynyt tähän raporttiin, mutta joku voi kertoa mulle, miksi se näin menee. Tässä on Vauxhallin merkitetään oikeasti Opeli. Mutta tätä autoa on tosiaan niin kolaroitu 22 vuonna
Ja se on korjattu sitten sen jälkeen otettu takaisin liikenteeseen. Varmasti siinä vaiheessa, kun olet ostamassa tuommoista autoa, niin se vaikuttaa sitten jälleen myyntihintaan. Joten muistakaa oikeasti katsoa se raportti. Te säästätte rahaa siinä, jos teilläkin sattuu olemaan esimerkiksi joku tämmöinen tilanne, että se on kolaroitu se auto ja te ette tiedä sitä. Koska se on kuitenkin semmoinen asia, mikä tulee vaikuttaa hintaan. Meillä täällä peltiasennus jatkuu. Tai mulla vaihtui vänkäri. Perttuli meni oikeisiin töihin ja Antti on pois oikeista töistä. Eikä se mene vapaapäivä? Mene. Se menee enempikö talteen? Kai se oli karvaa yli 7, kun mä ekaan kerran laitoin jo viestiä. Että... Niin, se taisi olla ja mä 10 herää. Noin me ollaan saatu tähänkin peltit paikallaan. Vähän tehdään vielä noita kiinnikkeitä. Pultteja sinne paikalle. On vain oma hommansa tehdä tämäkin työvaihe. Meidän etupelli sovitus seuraavaksi. Me ajettiin tää nostin tähän viereen. Sitten vettiin se kuorvaliinoilla tuohon kylkeen kiinni. Ja nyt kokeillaan nostimella varovasti nousta ja katsoa, että nouseeko se sopivasti tuohon kylkeen asti. Kokeilepa Antti pikkusen nostaa eteenpäin. No niin, saatiin nostimella ja liinoilla nostettua se kohilleensa sinne ja nyt vapautetaan liinat. Se on 3 pultilla kiinni siellä. Tein kierteet tuohon nurkkaan ja ammuin pultit kiinni. Paukatapa liinat auki ja katsotaan, että tippuuko se alas. Tuo seuraava pala on vähän isompi, mikä tulee sitten tuonne ylös. Siinä onkin sitten oma projektiinsa sen kanssa, mutta tuo onnistui ainakin hyvin. Toistaiseksi kaikki ok. Nyt meillä on tuommoinen asennusrauta-apu siellä. Yritetään tuohon saada se luiskautettua ensin ja sitten siitä pikkusen nostettua ja sitten kulmasta kiinni ja meinaa vähän jo jännittää kyllä tämmösten kanssa. Tulee niin helposti vahinko tämmöisellä asialla. Pikkusen hikisen suorituksen jälkeen niin meillä on pellitys etureunassa paikalla tai etuseinällä paikalla. Pikkusen välituentaa sinne vielä ja sivuista kiinni se joka paikasta, niin se on sitten purettavissa ja vietävissä maalattavassa. Oli muuten oikeasti raskas. Se ei oo niinkö mikään helppo tonne 2 miehen punnata ja pistää kiinni ja vielä koittaa saada suoraankin. Mitä me ollaan läpi tekemässä ja mikä on saatu valmiiksi? Kylkipellit. Kylkipellit olisi nyt sovitettu kärryn paikalle ja tuotiin ne nyt tähän KK-moduulille. Siellä alkaa olemaan vähän menee vähän nämä päivät alkaa olemaan nyt niinku kiireen puolella, että rupeaa menee illan puolelle aina nämä. Sen verran jo rupeaa olemaan myöhään, että on ihan pimiä. Eli kylkipellit on sovitettu ja ne näyttää hyvältä. Nyt ne menee maalaukseen, eli aamulla itse asiassa varmaan ne rupeaa hiekka puhaltaa ja sitten ne pitää pohjoimaalata ja maalata. Ja nythän on torstai-ilta ja maanantai-aamuna tulee teippari, niin vähän alkaa hirvittää, että kerkiääkö, mutta kyllä ne kerkii. Nyt jätetään kärry tuohon ja lähdetään kotiin ja seuraavana päivänä jatkuu. Yes. Puhallushommiin joutui ja nyt ne olisi hiekka puhallettu, eli taas sain lyödä sukelluskypärän päähän ja vähän puhallella, mutta nyt ne on puhallettu ja seuraavana ne meneekin sitten maalaamoon. Sinne meikäläisellä ei ole asiaa, eli sitä en osaa tehdä. Mutta ne on tehty, aurinko paistaa, kevät tulee ja ai että se on mukavaa. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että meidän aikataulu rupeaa käymään todella vähin. Huomenta. Huomenta. Täällä taas hommissa. Johtaja ei näy. Ei missä. Laitetaan vähän laatikosta tuohon pultteja paikalleen, kun mä en ollut laittanut tuonne syvemmälle niitä, kun mä en niitä oikein yksin saanut. Ei venyt. Ei ollut niin pitkä käy. Ei ollut, ja aina kun toikkas reikää ja kiersi toiselle puolelle, se oli tippunut alas. Vaikka pitkäkäkin on. Niin. Jonnekin on täällä. Mä en tiedä yhtään mitä mä teen, mutta mä oon täällä. Sä vaan näppäilet siinä läppärin. Asiat on paikalla. Näyttää siltä, Niin. että mä tekin sitäkin, mutta mulla on pasianssia.
Nyt me käydään hörppää pikku kahvit ja sitten me jatketaan noiden pulttien laittamista ja muutamia pikkujuttuja tehdään ennen teippausta. Meillä on hyviä aikataulussa. Mä koitin muuten houkutella sitä meidän maalaria vähän sillä ohi menee töihin. Kyllä. Katsotaan kun... Yes. No niin, mennään tekemään. Se on taas tuo E-poho, jolla pitämässä täällä mun apukäsiä. Tepi se vie aina työmaalta pois. Näkö tähän on pieni mihinkään. Joo, aina lähtee Mehulle. täältä kesken päivin. Pitäis olla, ja nyt se on Viljamia jututtamassa täällä. Se justiin Ei, meidän Vilja, lähdepä tonne hallin puolelle. Tää on liian kallista mulle pitää sua täällä. Mä sanoin Eemille, että mulla on kirjanpito siitä, että sen pitää korvata kaikki tunnit, mitä se on viihyttänyt meidän mekaanikkoja tai spottereita. Oot se mallilla, kun Juha laskuttaa mua. Tuossa on mekaanikkojen talakootunut. Kyllä, Se on tupla hyötyä. on. No niin, nyt me mennään halliin. Viljami vanhana rekkamiehenä meinas siirtää se pesupaikalle. Pesastaan kärryjä, tehdään viimeiset tarkistukset ulkopuolelle sitten, että saadaan teipparia ruveta oottelemaan. Toki laatikosta, tai no sivupellitykset pitää vielä asentaa. Ville on saanut kaikki putkityöt tehtyä. Ne on valmiit yhtä muhuvia lukuun ottamatta. Sitä ei ollut käsivarasta. Koko lailla näin. Kyllä. Tietää, että kausi rupeaa lähestynkö meillä on täällä ammattilainen saapunut taas tontille ja sillä vanhasta muistista yövuoro näyttäisi olevaa, eli kello on 10:10 ja Nikohan tosiaan, niin milloin sä oot aloittanut? Mä joskus vähän ennen 6. Mä en ole vielä nähnyt mitä täällä on tehty, mutta mä luulen, että täällä saattaa olla, koska mun mielestä se on kuitenkin aloittanut kylien teippausta ja tätä kylkiä teipattu, on 12 puolta aloittanut jo. Huomasitko sä muuten, että sähän on konepelti jo sillä mallilla, että vähän säästyy työtä, mutta tuo taitaa olla aika pieni juttu. No vähän joo. Katto oli paljon mukavampi, kun se on vanhalle tulilla. Niin joo, sitä mä en muuten hoksannutkaan, että sehän on. Oi, täällähän on, teippi on paikalla. Se on, kyllä se vain näköjään niin kauan aikana, niin aika paljon siihen tulee iskuja ja kaikkia, niin on se ihan erinäköinen, kun siinä on tuore teippi päällä. On joo. Ja huomasitko muuten nyt, niin on nämä kuijut niin vähän erilaiset, että ei ole enää sitä reikää ja kaikkia muuta. Että On joo. Mä kannan niin paljon periksi. sekin vielä. Niin joo, kun se oli viimeksi oli sitä kevlaria, niin se oli aivan kauhea. Se oli ihan eri vielä, kun sitä teipata. Kyllä. Monesko kerta tää on, kun sä teippaat tuo sama? Tää nyt lähtee 3. vuosi. Ekana vuonna 1 auto, sitten viime vuonna 2 autoa ja nyt tää on 4. kerta. Joo. Periaatteessa rupeaa... Niin. Periaatteessa alkaa niinkö pikkuhiljaa jo niinkö muistaa, että mihin kohtaan se pitää ja miten pitää lähteä. Joo, suurin piirtein. Mutta hyvä sitä tulee. Siistin näköinen grafiikka, että tosiaan nyt siinä on. Niin joo, täällä on takaposkikin jo vetty. Vähän oli Mikalla jäänyt putsaamatta rasvoja tuolta teipialta. No vähän siinä saattaa jotakin ongelmia olla, mutta kyllä se siihen kumminkin tarttuu. Tässähän oli se kittipaikka oli, että ei, aika yllättävänkin hyvä. Se on hyvä, kun näitäkin miettiä ja hieroo, niin ei kannata liikaa hieroa eikä miettiä, sen tietää minkä näköinen se kohta on. Joo, ensimmäinen tai toinen kisa, niin eiköhän se sen verran jo hierottu. Että... Ei ollut väliä, että oliko siinä nyt tuossa kohtaa kittipattia vai ei. Tuossa kato näkyy tuommoinen noin, niin ei kannata tuota kyllä miettiä. Mä muistan itse asiassa silloin, niin tuli tuoreet vanteet, niin mä sanoin, että pitää laittaa pahvinpalaiset väliin, että kun ne laitetaan vierekkäin, niin ekaan kisan jälkeen, kun niitä rupesi katsoa niitä vanteita, niin no tää on yllättävänkin hyvä se kunnossa tää vanne, mutta esimerkiksi tuolta näkyy, niin siinä on Mika vähän joutunut siihen hitsaahan, niin kyllä ne menee vaan melko heikkoon kuntoon, mutta hyvä siitä tulee. Älä alkaa. Kaikki on kohta ajanut näillä vehkeillä, mutta kellähän meillä ei ole korttia muuten kuin Juhalla. Viljami tyyrää kärryn peräähän ja pitäisi pesasta se ennen teippausta. Jonkun näköinen ja semmonen niinkö hyvä fiilis tulee. Siis niinkö aivan makia. Se on yksi virstanpylväs saavutettu, kun kärry liikkuu ensimmäistä kertaa omalla veturilla. Semmonen se on. Katellaan Italiassa. Kokeilepa huvikseen niin vähän vaikka vilittuja ja valoja. Ja jarruvaloja ja pakkivalua ja niitä. Päästäpä jarru. Hyvä. Pakki. Joo, vilikku.
Hyvin Vilikku. Oi ja ylhäälläkin palaa. Tyylikkään näköistä. Ville, onko hieno? Mun mielestä se on aika rumaa, kun siellä on nuo vanteet, mutta siitä tulee hieno. Kyllä ne pölykapselit olisi vaan ollut hienommat mitä niin. Vielä ette tiedä, mutta meillä tuli pieni vannemuutos. Noin on suoritettu pikku pesu sille, eli teipparia varten valmiiksi. Vähän meni varmasti vettä tuonne, kun pestiin niin noista lampureista, mutta ne tosiaan laitetaan silikoonilla sitten siihen, että sinne ei mene vettä sisään. Semmonen juttu, että jos olette ihmetellyt, miksi mä sössetän, niin se johtuu siitä, että mulla on tämmöiset oikomishoitokalavot suussa. Ne on sen takia, koska mulla on ollut ongelma. Mä öisin puren tosi paljon hampaita yhteen, ja kun mä puren niitä yhteen, niin mulla on kulunut hampaat täältä. Ja mun piti hommata sen takia, pitää hommata sellaiset niinku kalavot, niinku yökalavot. Ja sitten kun mulla on ollut purennissa vähän ongelmaa, niin se korjataan nyt. Onneksi meillä on Ylivieskassa Kalajoella, ja olikohan missähän muuhalla oli vielä, niin Jouhevan liike, joka on muuten meidän yhteistyökumppaneitakin, niin niiltä palvelu ja ne laittaa mulle leekot kuntoon. Eli se meni niinku ammattilaisten hoidon kautta. Mukavaa, että eka korjattiin hampaat sillä, että no ei mulla reikiä oikein ollut ikinä, mutta hampaat kuntoon ja sitten tehtiin tuo arvio. Ja 12 viikkoa, niin sen jälkeen mulla on elokuva tähän hampaat ja sitten yöksi jää semmoset kalavot, että kun mä puren hampaita yhteen, niin se ei niinkö. Nyt pitää ruveta ohjaa. Kärry saatiin sisälle ja siitähän tuli heti niinku uuden näköinen. Se on ollut niin huonon näköinen ja näyttänyt vähän semmoista romulta, niin nyt kun sen pesi niin yhtäkkiä, niin sehän on oikeinkin suorakylkinen. Sitten keulakin oli niin, täällä oli kun tässä on ollut se kylmäkone, niin siinä keulassakin on ollut tosi paljon paskaa, niin sekin lähti yllättävästi, vaikka ei edes aivan niin mahdottomasti hingattu. Että semmonen meillä on vaan, että tää keulan väli on nyt liian pieni. Meillä pyörähti letku tänne takaa, niin sehän veti tuon toisen letku melkein poikki meiltä, niin niitä joudutaan vähän ehkä tuossa veturissakin siirtää eri paikkaan. Vähän värkkäähän, mutta sepä on sitten sen ajan hommia, kun siihen päästään, mutta nyt se on huomattavasti puhtaampi ja asiallisemman näköinen. Seuraavalla kerralla sen pitäisi lakatkin se teippejä laittaa. Huomenta. Huomenta. Täällä me vaan taas aherretaan aamulla. Ei oo herroja näkyy. Ei oo. Täällä on... Tuossa tulee uusi teli siihen. Niin joo. Päätettiin vielä päivittää tuo akselistokin. Joo, ei. Mutta taas KK-moduulella meidän alleajosuojat tai sivupellitykset ja mitä kaikkia osia oli vielä maalaamattomia. Nyt meillä taitaa itse asiassa olla kaikki kärryosat mitä on, niin ne on maalattu nyt. Ymmärtääkseni. Nyt vain Pitää kyllä kiittää Mattia, meidän maalaria. Se tuli hiihtolomalta lauantai-aamuna ensin vettää pohjat ja sitten eilen 11 aikaa illalla tuli viesti, että pinnat on veetty. Että... Kyllä niinkö, siis se on ihan oikeasti mahtavaa, että saadaan täältä nämä tämmöisillä aikatauluilla näitä osia. Joo, ei ollenkaan, että perjantai-iltana nämä on sovitettu paikalle ja porattu reijät ja tuotu tänne ja sanottu, että mieluiten jos maanantaina olisi valmiina, niin sunnuntai-aamuna täällä on valmiita, saat muuten kun käy hakkeen ja lähdetään laittamaan paikalle. Ja teippari tulee huomenna. No niin, nyt ne olisi maalatut pellitykset laitettu paikalleen. Tultiin niin vauhilla sieltä KK-modulilta tuomaan niitä, että ruvettiin innoissaan polttaa paikalleen. Hyvähän se oli laittaa ne, kun ne oli kerran sinne jo sovitettu. Ei ollut mitään siihen. Sitten Jonne rupesi siirtää vetopöytää taaemmas. Ei aivan mahtunut kunnolla. Oli vähän tiukka väli. Onko helppo homma? Totta kai. Tässähän ei tule vaan vähän hikiä. Sehän on niin. Vähän pultit pois ja näppäsee eri kohtaa ja pultit takaisin kiinni. Mahdollisimman vähän lutistaa sormia, niin mihinkään väliin. Niin sehän jonkun verran painaakin jonkin verran, joo. Nytkö se on jo uudella paikalla? No ne olisi nyt siinä. No siinä ei mennyt kyllä yhtään.
Nyt aivan vaan jaamailla saa aika tähän. Kyllä. Sitten oli tarkoitus nuille vähän vielä jotakin tehdä noille meidän letku- ja pistokejutuille. Joo, nyt kun katsoo pelinne tuosta pois vähän. Vähän siirtää alemmas ja tuonne sisemmäs. Mahtuvat siellä paremmin ovessa. Joo, siellähän on tilli. Oliko helpompi homma nyt, kun oli useampi mies, Nyt niin oli laittaa nätti laittaa, kun oli miehi. Kuitenkin kahdestaan pönnättiin silloin tuo tuonne sovitukseen ja tehtiin reijät ja systeemit siihen, niin se oli ihan jonkunlainen homma. Tepi vanhana automaalarina on täällä viksannut kylkipintoja. Siihen on vähän laitettu kittiä siihen. On kyllä viimeisen päällä. Hyvä. Ja vähän tänne taaksekin laitettiin pikkusen. Ja vähän luukkuja viksattiin vieläkö. Niin se oli vähän työstöjälki. No niin, Jonne sai tuo pultattua takaisin tuonne paikalleen ja sitten sillä oli tässä tämmönen läjäintaalla näitä, niin mä sitten tämmösen CNC-koneella tekasin siihen. Saattoi se mennä tällä kädellä. Tuli kyllä hieno. Kunnon turkkipellistä. Kunnon turkkipelissä. Ja mitä sattuu löytyy, niin siitä tehdään aina silloin, kun ei ole aikaa hommata tarvikkeita. Mutta joo, Kärrola kai sulla tosiaan nyt niin teippausta vaille valaamis. On se mukava sitten nähdä, kun se on teipattu, että kuin se muuttuu siitä. Eilen tosiaan se oli vähän tuossa veturin perässäkin jo paikallaan, niin sopivan näköinen yhdistelmä se on. Kyllä se on hyvän näköinen. Nyt me vielä vähän jotakin värkkäillään ja katsotaan sitten. Lähdetään loppuviikon lopun viettoon. Eli sunnuntai-illaksi kotiin, että jaksaa tulla maanantai-aamulla töihin.